No niin. Morjesta pöytään. Nyt ajattelin sitä rasvakeitintä sitten testata ja katsoa mitä sen kanssa olisi aikaiseksi. Mulla on tässä possun ulkofilettä. Tässä on nyt 1,6 kiloa, että näin paljon sitä siihen ei käytetä, mutta viipaloidaan siitä semmoisia pieniä kuutioita tai jotakin sen sorttisia. Ja noin fritteran tämän taikinan perunajauhoista ja kananmunasta. Ja sitten siihen tulee tietysti suolaa mukaan myöskin. Ja joo, sitten teen kasarissa niin sellaisen lämpimän, mikä tämä nyt sitten olisi, lisäke. Lämpimän käytän siihen kurkkua, paprikkaa. Nyt on niin valtava suuria paprikoita, että näistä varmaan puolet sitten vaan menee, mutta kahta eri väriä, että saadaan siihen vähän väriäkin. Tietysti sipulia, tomaattia ja ananasta. Tää on nyt kuutioita, eli ananas kuutioita jo valmiina, että ei niitä tarvi paloitella sen enempää. Joo, eli sitä myöskin sitten tästä ananasliemestä niin syntyy kastike, eli tehdään tämmönen hapan imelä kastike, johon sitten käytän tätä ananaksen liemeä ja sitten punaviinietikka. Ja siinäpä sen suurin piirtein onkin sitten myöskin siinä öljykeittimessä niin perunaviipaleet. Elikkä ne nyt sitten myöskin siihen rasvakeittimen ja nyt tulee sitten testattua sekin puoli. Että katsotaan nyt mitä saadaan aikaiseksi. No niin. Ton possu filet vähän kuutioitu ja tässä on nyt sitten tämä fritteraus taikina, miksi tätä nyt sanoisi sitten niin. Ja täällä on nyt yksi kananmuna ja suolaa ja sitten hiukan tätä soijaa kastiketta. Eli nyt mä sekoittelen nämä sitten vaan sillä tavalla, että saavat vähän niin kuin kastiketta päälleensä tai taikinaa, miksi tätä sanoisi. No niin, aloitetaan sitten vaikka näillä öljyillä, eli kasarin pohjalle öljyä. Sitten tänne rasvan keittimä. Siellä on merkit, mitkä ei varmaan nyt kyllä kameraan näy, mutta siellä on sekä minimi että maksimimäärät merkitty. Ja sinne sitten vaan öljyä komissaarion palvelu. Olisiko semmoinen hyvä suomalainen elokuva? No niin. No joo, sittenpä alkaa. Eli täällä on nyt kasarissa sen verran öljyä, että se laitetaan nyt sitten tulille. Joo, ja nyt tämä erittäin jänskä homma, eli rasvakeitin. Joo. Ei sehän mikään valo kyllä syttynyt, mutta napsahti siihen malliin.
Onko täällä joku katkaisija muka jossain vielä? Hetkinen, tutkitaan. No niin. Täällä on tämä liemen, mikä ananaksesta lähti ja kai sinne nyt täytyy jonkun verran vehnäjauho laittaa, että saadaan se suurustumaan. Jos nyt pari lusikallista sitten. Joka tietysti olisi taas pitänyt sekoitella tänne valmiiksi, mutta ei se nyt täällä kastikkeessa paljon häiritse, vaikka se vähän olisikin paakkuntunutta. Joo. Mitäs sitten? Punaviinietikka. Nyt tulee semmoista hapaneetella tavaraa tästä, niin kuin pitääkin. Reilusti tuli punaviinietikka sinne. Sitten tietysti sipulit. Näin. Joo. Kohta aletaan keskittymään tuohon rasvan keittimään. No niin. Siellä ei se kastike tekeyty ja öljyt on nyt kuumana täällä ja sitten alkaa se kokeilu. Elikkä tässä on nyt possun ulkofileet, ne on nyt täällä marinoitunut varmaan jo tunnin verran, että laitan muuten sinne vähän kokonaisia pippureita mukaan, että sillä tavalla ja katsotaan nyt sitten, että jos vaikka puolet nyt laittaa sitten. Joo. Ja puolet hellalle, niin kuin pitiikin. No siinä olisi varmaan suurin piirtein puolet, niin nyt on 170 astetta öljylämpötila. Katsotaan kuinka käy. Ainakin hyvin upposivat, siinä ei ollut liika tavara. Joo, katsotaan. Joo, täällä käy nyt semmonen ropina, että eiköhän tämä nyt sitä. Voi hitsi. Tämä rasvakeviä sanat suustani, mutta nyt se täytyy valua hetken aikaa siinä ja sitten seuraava satsi sinne myöskin. Joo. Se kehuu siellä iloisesti toi öljy ja siitä lähtee nyt sitten ensimmäinen satsi Joo, lähtee ja lähtee. On tää ainakin rapeaa, en muuta osaa sanoa. Noin. Oli hyvän ja eka. On se. Sitten seuraava satsi.
Joo, sinne. Joo, ja sitten kastike. Tää on nyt sitten tekeytynyt näin sopivasti tässä ja sitten salainen aine. Kirsikka. Eli serryä. Sitä nyt sinne sitten vielä ihan reippaasti. Jos ei tää ole hapanimellä, niin mikä sitten? Joo. Katsellaan. No niin. Seuraava satsi. Tää nyt tuntuu, että täytyy vielä toi ensimmäinen satsi laittaa kertaalla läpi, nimittäin tää on nyt porissusiemalli, että nyt vois uskoa, että tää on kypsää. Katsotaan. Joo. Elikkä nyt sitten täytyy tutkiskella tätä hommaa, elikkä miltä tämä nyt tuntuu sitten. Jos tuo ensimmäinen satsi täytyy vielä laittaa uudestaan keittymään. Kyllähän. Joo. No, samalla tavalla näyttää ottavan pohjaan kiinni. No, katsellaan. Joo, täytyy nyt tää ensimmäinen satsi vielä laittaa tuota hetkestä aikaa porisemaan. Noin. No niin, nyt alkaa kyllä tulemaan semmoista tuoksut, että tämän on pakko olla valmista. Jaa, juu. Otetaanpa töpseli pois seinästä jo. Voi hitsi. Mitä sanotte? Riterättyä possua. Katsotaan miltä se näyttää kohta lautasella. Niin joo. Pitäähän nyt ensin tietenkin perunoitakin vähän niinku friterata tässä samassa liemessä. Hetkinen vaan. Joo. Elikkä lohko perunoita, ihan pakasti perunoita. Niitä sinne seuraavaksi. Joo. Lämpötila varmaan voidaan pudottaa ihan reippaasti ja tolko nyt hetken aikaa. Joo. Siinä se nyt sitten olisi tämä tuotos. Eli katsotaan nyt mitä tämä on lautasella. Elikkä tällä nyt on rapeaksi friterattua tuota possua. On kyllä, joo. Noin. Myöskin perunoita. Noin. Tämä lisääkö on nyt tän näköistä. Noin. Ja kaiken kukkuraksi kastiketta. Noin.
Joo. Tänäköinen on eväs tänään ja se on nyt melkein friterattua hommaa sitten, että maistuu varmaan. Moikka. Sitten se pystyy katkaamaan.